Tänään on Marin kässäpäivis videopodcastin vlogiviikon toinen päivä, eli nyt on tiistai 16. kesäkuuta 2020. Nyt juhannusviikolla kuvaan joka päivä jotakin tänne mun YouTube-kanavalle, koska nyt on menossa myöskin Neulemaraton viikko. Neulemaratonia järjestää Wool Me Once -värjäri. Juttelin eilen enemmän siitä Neulemaratonista. Ja Neulemaratoniin liittyen muutamat suomalaiset podcastaajat pitää blogiviikkoa. Ja heidän innoittamana innostuin eilen sitten itsekin pitämään nytten blogiviikkoa. Mainitsin eilen muutaman, joilla on blogiviikko menossa. Ja illalla löysin sitten vielä pari lisää. Eli Neulennojatuoli ja sitten Tänään neulon podcastit. Heillä on myöskin menossa blogiviikko nytten. Ja jossain määrin kai myöskin Palasia arjestamme -podcastilla. Hän oli eilen julkaissut yhden jakson ja siinä mainitsi, että jaksoja on tulossa vielä tällä viikolla lisääkin. Tänään kuuntelin ja katselin aamupäivällä kahtakin eri webinaaria. Molemmista on varmaan jonkinlainen kuva tuossa videon alussa. Se ensimmäinen ei nyt ollut ihan mua varten. Kuuntelin sitä jonkun aikaa sitten, totesin, että ehkä mun ei nyt kannata käyttää aikaani tähän ja tein välillä vähän muuta ja sitten keskityin siihen toiseen webinaariin, mihin olin ilmoittautunut. Ja sitten kyllä tykkäsin, se oli semmoista yleisempää, kaikille sopivaa asiaa. Ja jos teitä kiinnostaa, että mistä näitä ilmaisia webinaareja ja muitakin ilmaisia verkko-opiskelumateriaaleja löydän, niin kerron kyllä mielelläni, mutta en ajatellut niistä muuten enempää jutella. Mutta mä oon tosiaan niitä nyt taas tänä keväänä innostunut katsoin, ja tänä keväänä niitä on ollut enemmän tarjolla, tai keväällä, ja nyt vielä kesälläkin. Sitten niiden webinaarien katselun ja kuuntelun jälkeen söin ja hetken virkkasin katsellen muiden blogeja, ja sitten kiirehdin ulos ottaan kuvan tämän päivän Neulemaratonin kuvahaasteeseen, koska olin jo eilen keksinyt, että millaisen kuvan haluan tänään ottaa, niin kiirehdin ottaa sen ennen kuin tulee sadetta ja ukkosta, koska niitä on tänne tänään luvattu ja ukkonen jo tuossa jyrisikin äsken. Mutta nyt näköjään kirkastui taas ulkona, että katsotaan tuleeko sadetta ja ukkosta tänne. Vähän harmi, että on nyt tämmöinen päivä, että sataa ja ukkosta tai ainakin on harmaata, ettei ole niin kiva olla ulkona, mutta enköhän mä keksi sisälläkin tekemistä. Osallistuin tuossa äsken Niia tanssitunnille, joka oli Facebook-livenä, ja aitoin teillekin pienen pätkän, että miltä se Niia-tunti näyttää, mutta otin siitä sen varsinaisen tanssitunnin musiikit pois ja pistin päälle mun oman musiikin, koska mun käsittääkseni ollaan hyvinkin tarkkoja, ettei ne Niia-tuntien musiikit kuulu kenellekään, jolla ei ole lupaa niitä käyttää. Keväällä osallistuin kahdenkin eri Niia-ohjaajan tanssitunneille, jotka oli tämmöisiä Facebook-live-tunteja, ja jopa sillä toisella ohjaajalla oli jotain ongelmia, kun katsottiin, että hänellä ei olisi lupaa käyttää sitä musiikkia, vaikka hän oli siitä tietysti kaikki luvat maksanut ja hankkinut. Ja Niia on siis tuollainen, no, enemmän tanssillinen tunti. Laitan jotain linkkejä alle, että voitte mennä tutustuun, jos kiinnostaa. Mä kävin joskus aikaisemmin tuossa meidän lähijumppapaikassa Niia-tunneilla ja tykkäsin tosi paljon, ihan vahingossa päädyin sinne, että meipäs nyt kokeilee mitä tää on, ja tykkäsin tosi paljon, mutta nyt en oo pitkään aikaan käynyt siinä tunneilla, ja nyt sitten kun kevään aikana oli kaikkia muitakin liikuntatunteja netissä tarjolla, niin tuli mieleen katsoa, että olisiko myöskin Niia tarjolla jossakin, ja tosiaan löysin kaksikin suomalaista Niia-ohjaajaa, jotka piti Facebook-liveä ja olikohan heillä Zoomissa osittain. Ja tämä itse asiassa, jonka tunneille tänään osallistuin, on turkulainen, joten pääsisin myös hänen live-tunneillekin. Ja laitan
hänenkin sivuille tuohon linkin alle, niin voitte mennä tutustumaan. Olen tykännyt tosi paljon näistä netin tarjoamista Niia-tunneista. Vaikka nyt oli ollut sitten, en ainakaan koko kesäkuussa osallistunut yhdellekään tunnille, ja taisi olla, että en siinä toukokuun lopussakaan osallistunut, niin vähän kyllä huomasi, että oli taas unohtanut, että millaista se onkaan. Ja sitten toki on niin lämminkin täällä sisällä, että vähän piti ottaa rauhallisemmin. Kerron tässä välissä parista ajankohtaisesta käsityöasiasta, etten vaan unohda kertoa niistä. Eli olen löytänyt yhden uuden kalin, eli Knitalongin, eli yhteisneulonnan, ja yhden uuden podcastin. Eli Sari Knits podcast järjestää Summer Sock Kalin, eli kesäsukka yhteisneulonnan. Siitä oli kerrottu hänen viimeisimmässä podcast-jaksossa, josta laitan linkin alle, niin voitte mennä tutustumaan, mikä sen yhteisneulonnan juttu on. Ja sitten on aloittanut uusi podcast. Eli Hupsistaralla on sellainen blogi, jota itsekin olen pitkään seurannut. Ja se työaiheinen blogi siis. Ja hän on nyt tehnyt pari podcast-jaksoa. Niin laitan siihenkin linkin alle, niin voitte mennä tutustumaan niihin. Tuossa oli kuva, jonka kävin silloin päivällä ottamassa neulemaratonin tämän päivän kuvahaastetta varten. Eli tämän päivän kuvahaasteen aiheena oli orvokki, lehdokki, vuokko ja moni muu. Ja kävin kuvaamaan tämän eilen aloittamani huivin tuolla kukkien keskellä. Aloitin siis tämän Heidi Alanderin Lily Opsida huivin. Ja sitä ei ole nyt ihan kauheasti tehty. Ja tässä alussa on pelkkää sileetä. Tästä tulee semmoinen matala kolmiohuivi ja tosiaan aika pitkä pätkä tehdään tätä sileetä, kunnes sitten sinne alareunaan tulee semmoinen nätti pitsi. Mutta tämä oli tarpeeksi helppo eilen illalla, kun jo aika lailla väsytti, mutta halusin kumminkin vielä vähän aikaa neuloa, niin tämä oli tarpeeksi helppo neulottava siihen kohtaan. Ja vähän siellä jo varmaan näkyy toi langan. Siellä on niitä spekleja tuossa ainakin tuossa kohtaa näkyy. Eli tämä oli se rouva silmusolmun värjäämä hopeatarlanka, mikä on tämmöinen hopean harmaa. Ja sitten siellä on niitä tummemman harmaita spekleja siellä täällä. Ja tämä huivi ei ole tulossa mulle itselle, vaan mun ystävä halusi huivin ja tai ensin hän päätti, että minkä värisen huivin hän haluaa ja sitten etsittiin yhdessä, että minkä mallisen tekisin siitä. Toki sille ei mikään kiire nyt ole, mutta ajattelin, että se olisi sopiva tällä neulemaraton viikolla neulottavaksi. Sitten voisin näyttää yhden valmistuneen työn taas. Tämä taisi valmistua viime sunnuntaina, eli melkoisen tuore tapaus. On taas tällä mun omalla baskerimyssykkämallilla tehty. Eli täällä on kaksinkertainen resoori. Se on nyt kokonaan tummanpunaisella langalla tuolta sisäpuolelta ja päälle päin kokonaan pinkki se resoori. Ja sitten olen vuorotellen tehnyt aina kaksi kerrosta pinkillä, kaksi kerrosta tummanpunaisella. Tässä on lankana Austermanin Aura. Eli 50 gramman kerä, jossa on noin 120 metriä. Ja tässä on 78% viskoosia ja 22 polyamidia. Mulla oli tätä lankaa kaksi kerää tummanpunaista, kaksi kerää pinkkiä. Ja olen tehnyt yhden yksivärisen tummanpunaisen ja yhden yksivärisen pinkin. Ihan samanlaisen baskerin jo. Ja molempia värejä jäi yhdet vajaat kerät. Yhdistin niitä siis tässä. Ja tämänkin jälkeen niitä vielä vähän jäi. Mutta käytin ne sitten muuhun. Ja tämä on menossa sitomyssyksi sitten, kun taas jossain kohtaa niitä toimitan eteenpäin. Tänään olen saanut edistettyä myöskin tätä mun kodin järjestämistä. Taisin eilenkin puhua, että olen siellä Paikka kaikille kodin järjestämisen verkkokurssilla, jossa on kesäkuun teemana ruokailu ja keittiö, kaikki siihen liittyvä. Ja että se on suht helppo aihe mulle. Mutta kyllä tänäänkin sain käytettyä aikaa siihen, että kävin läpi kaikki lasit ja mukit ja
jälkiruokakulhot ja vähän jotain muutakin astiaa vielä. Karsittavaa ei sinänsä löytynyt, mutta järjestelin ne järkevämpään järjestykseen. Siirsin jopa muutamia hyllyjä alemmaksi astiakaapissa, että ne on vähän helpommalla korkeudella mulle. Mä menen nyt tekemään jotain ruokaa ja koitan myöskin äkkiä editoida tämän videon, jotta saisin tämän äkkiä YouTubeen teille katsottavaksi, että tämä olisi siellä vielä tämän vuorokauden puolella. Vähän olin ajatellut käydä nyt illalla vielä ulkona kävelyllä, mutta sääennuste näyttää sen verran epävakaiselta, että en tiedä uskallanko lähteä. Tai sääennusteen mukaan on tulossa ukkosta ja sadetta, mutta sitten sadetutkan mukaan ei olisi ainakaan nyt ihan heti osumassa sadetta tänne, eikä ainakaan mitään semmoista isompaa sadealuetta, niin vähän vielä mietin, että lähdenkö ulos vai pysynkö kotona ja neulon ja katselen neulepodcasteja ja näitä vlogiviikkoja ja muuta kivaa neulesisältöä netistä. Kuvailen huomenna taas. En tiedä yhtään, mitä huomiseen päivään kuuluu. Lämmintä varmaankin on huomennakin. Mutta katsotaan, mitä huomenna keksin. Nähdään taas. Heippa!